What up Gucci gang, Jusu täällä. Mulla on uusi snappi, koska mä addasin vanhalla, kun mä olin 13-14 kaikki takas ja mulla oli 5000 kaveria. Joten mä teen uuden snapin, käy addaansa, käy seuraamaan IG. Ok, hypätään suoraan video. Tänään me luetaan taas teidän kommentteja ja ehdotuksia videoihin, koska multa on niinku ihan aikuista oikeesti ideat loppu. Mä oon kuvannut tän videon nyt 3 kertaa, 1 webcamilla, 1 Roblox gameplayllä ja nyt sit 3. kertaa, joten jos tää vaikka tällä kertaa olisi niin hyvä, että mä viittin ladata tän, et joo, meidän top kommenttimme on tanssi Fortnite-tanssei Santunkaa. No, ensinnäkin Santtu ei ole enää kotona, koska Santtu on näkömaailmassa koulussa Jyväskylässä, eli se lähtee sinne maanantaina aamulla ja tulee vasta perjantaina illalla kotiin, koska ei olisi mitään järkeä mennä joka päivä Valkeakoskelta Jyväskylään, koska se on monen tunnin ajomatka. Mut anyways, mä teen tän, koska tällä voi saada näyttökertoja, mutta mistä me saadaan opetusta, miten tanssitaan Fortnite-tansseja? Mut se on semmoista tanssia, missä kädet menee tälleen. Sit tälleen heilupeppu. Nyt ihan vittu oikeesti Yle. Voi vittu. Also nice 2009 trollface paita. 6/10. Jos hermostuttaa. Esim. Joskus mä sulla sai. Silloin, tai no en mä tiedä. Nyt, naiset ja lapset, Jusu näyttää teille, miten, mitä se oli vittu, miten flossataan. Vittu, että on autistinen nimi, Jesus Christ. Ennen kuin me flossataan, me tarvitaan sopivaa taustamusiikkia. Tässä vaiheessa mä tajusin, että elämällä ei ole minkäänlaista merkitystä. No vittu, se oli aikamoinen kringefest. Munchallaks. Eli joku animeviip todennäköisesti nimestä ja kuvasta päätellen haluaa, että me arvostellaan joku hyvä hentai. Vittu, can do. Miksi ei tää toimi? Right click. Aha! Tänään me arvostellaan hentai nimeltä Oppai Gakue Martsin Bandu. Tässä hentaissa päähenkilön kamera menee hajalle. Ja sit semmonen puputyttö korvaa sen semmosella kameralla, joka tekee kaikki muijat kiimaseksi, jos sillä ottaa kuvia niistä muijista. Ja sitten tämä päähenkilö ottaa kuvia muijista ja sitten ne panee 10/10, katson illalla uudestaan. Sitten jotkut ihmiset olisivat halunneet nähdä vähän mopoiluvideoita. Mä oon huomannut, että tosi moni mopo-youtubettaja on tehnyt videoita siitä, kuinka tankataan mopo, joten mitä jos minäkin tekisin sellaisen videon? Terve, tässä on Derbi. Täällä ei tapaa mitään. Tähän alkuun mä haluaisin sanoa, että Derbyn mittari näyttää aina sen verran väärin, mitä me ajetaan ylinopeutta. Eli esimerkiksi tässä on 30 rajoitus. Ja vaikka mittari näyttääkin nyt 55 kilometriä tunnissa, melkein 60, niin tää menee oikeesti vaan 30, koska tässä on 30 rajoitus. Lisäksi kaikki videolla tapahtuvat laittomuudet on kuvattu ja editoitu mökkitiellä. Sit kanssa vaikka mittari näyttääkin nyt 60, ja vaikka tässä on 50 rajoitus, tää menee silti vaan 4-5, koska
Tää tota... Hei! Oh, Kuoppia väistö, bro! Skrrt! Vittu vaan kuumottava, just ostin tän puhelimen, jos se tippuu tuolta kypärästä, kun mä rekarraan sillä tähän audioon, niin huu. Kiitteniksi. Mitä teet? Halkeakosken keskusta. Viivat! Haha, hävisit. Miksi mä etän näin hiljaa? Mä haluan mennä lujaa. Ram nan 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 nan. Kaasua. Perkele. Valkeakosken uimahalli. Eskere. Siellä on lämmintä vettä yleensä. Kiitteni, piste MP4, jää, eskede, skrr skrr. Tässähän on se meemi, että mä en oikeastaan tarvi bensaa. Mä tankkasin tän toisen päivänä. Mahtuiskohan tonne 2 €? Derpeissähän yleensä on semmonen hyvä puoli, että ne on aina paskana, niin nää ei käytä ollenkaan bensaa. Mutta tosiaan me avataan nyt tämä. No voi vittu. Ja sitten, joo. En mä vittu puhua, kun täällä on ihmisiä, saatana. Sitten koska Jusua pelotti Midget-pappa, joka tankkasi hienoa autoon vieressä, minä selostan. Haluat tankata tankkiin 98, koska yksi äijä sanoi mulle kerran, että sinne kannattaa tankkaa 98. Ja sitten Make netissä sanoi, että mopo menee hajaille, jos laittaa 95, niin kyllä nyt Make interwebses tietää paremmin kuin minä. Ja kun olet saanut tankattua, toisin kuin yleisesti uskotaan, sinun ei tarvitse laittaa mopoosi 2-tahtiöljyä, koska 2-tahtiöljy on juutalaisten salajuoni, jolla ne yrittää saada sulta rahaa. Joten sä pyräytät luumun käyntiin ja pakenet äkkiä paikalta kotiin jo ennen kuin poliisi sitä tulee ja ottaa kilvet pois. Vittu, tää video on tosi lähellä 10 minuuttia, mutta mulla ei ole enempää kontenttia. No luetaan vaikka seksuaalikysymyksiä, en mä vittu saatana tiiä. Onko vaarallista, jos pullonkorkki irtoaa ja menee persen reikään? Hei, kiitos kysymyksestäsi. Pullonkorkin meno peräaukkoon voi olla haitallista. Korkki voi raapia ja vahingoittaa herkkiä kudoksia sille, ja sitä voi olla mahdotonta saada pois ilman lääkärin apua. Miksi pippeli alkaa litistä runkatessa? Hei, kiitos viestistäsi. Pohdit, miksi pippeli alkaa litistä runkatessa. Kuvaamasi litinä johtuu mitä todennäköisemmin virtsaputkesta tulevasta kirkkaasta liukkaasta eritteestä, jota kutsutaan artikkielessä myös touhutipoiksi. Voiko lauvatessa poika ole niin tulla pissaa, ja jos voi, onko se vaarallista? Mitä vittua? Hei, kysyisin semmoista, että voiko itsetyydytyksessä tulla finneja tai akne? Moi, on 18-vuotias poika ja mulla on ongelma, koska mun persereijästä on tullut tosi iso löysä ja veltto. Harrastan analiseksiä usein mun poikaystävän kanssa. Vittu, Sakke spotted. Sakke, mä spottasin sut. Mistä? Sexposta. Mitä vittu? Hei, olen nuori aikuinen ja tykkään käyttää vaippoja ja siteitä. Joskus olen ostanut jotain naisten siteitä ja tykkään pitää niitä housuissa. Myös vaipoista tykkään paljon ja olen myös pissannut niihin. Välillä tuntuu, että pitäisikö minun yrittää unohtaa vaipat ja siteet, mutta kun ne tuntuvat tosi mukavilta. Onko vaippafetissi ok?
Hei, tarvitsisin apua tällaisen ongelman kanssa, kun minun tekisi mieli kosketella tytärtäni 7 kuukautta. Vittu. Miltä näyttää? Mitä vittua, äijä, hei? Tiedän, että se on väärin, mutta silti mieleni tekisi katsella häntä siinä uimapuvussa ja runkata. Tyttöystäväni osti minulle sellaisen pienen seksinuken, jolle sopii tyttäreni vanhat uimahousut ja laukesi niihin sunnuntaina. Mitä vittua? Mä toivon, että tää on trolli. Mutta tää. Hei, mä... Turpaki! Mitä te tappelette? Hei, mä oon 12 tyttöä ja mulla on koko ajan kima pälä. Me saavutettiin 10 minuuttia. Hyvää yötä. Pus, pus.